Eli mun nimi on Salokantele Janne ja mä toimin Insplanilla kunnossapidon liiketoimintajohtajana. IoT-vahti on Insplanin kunnossapito kokonaisuudessa tosi tärkeä osa kohti ennakoitavuutta ja se tuottaa reaaliaikaista tietoa sähköverkon tilasta ja ennakoi niitä häiriötilanteita. Käytännössä se tarkoittaa ajan ja rahan säästöä sähköverkon omistajille ja toimintavarman katkottoman sähkönjakelun kuluttajille. IoT-anturit kerää sähköverkon tilasta monenlaista tietoa. Nämä tiedot, mitä sieltä kerätään, niin voi olla esimerkiksi lämpötilaa, etäisyyttä, pinnan korkeutta tai vaikka sijaintitietoa. Taini on Timo, Insplan Oy:stä, tiimityöjohtaja. Eli olemme Espoossa tekemässä jakokaappitarkastuksia ja asentamassa samalla näitä IoT-antureita ennalta määrättyihin erityiskohteisiin. Asennus tapahtuu siinä tarkastuksen yhteydessä helposti kiinnittyy anturimagneeteilla sopivaan kohtaan kaappia tai sitten muovikaapissa kaksipuoleisella teipillä oikeaan kohtaan dokumentoidaan järjestelmä. IoT-antureita voidaan asentaa monenlaisiin kohteisiin. Niitä voidaan asentaa esimerkiksi jakokaappeihin, muuntamoihin tai vaikka ilmajohtoihin. IoT-vahtipalvelu hyödyntää Digitan koko maan kattavaa LoRaWAN verkkoa. Tämä LoRaWAN verkko on kehitetty nimenomaan esineiden internettiä varten ja sen etuja on muun muassa helppokäyttöisyys, edullisuus ja kaksisuuntainen tiedonsiirto. Se on hyvin virtapihi tiedonsiirtoteknologia ja näissä varistoissa pattereissa päästään jopa 10 vuoden käyttöikään. IoT-vahtipalvelun avaimet käteen periaatteella tarkoitetaan sitä, että me tehdään hankesuunnitelma, missä me materiaali- ja asennuskustannukset määritellään, kartoitetaan oikeat sensorit käyttötarpeen mukaan, asennetaan IoT-vahti ja varmistetaan se tiedonsiirtokyvykkyys ja verkon toimivuus siellä taustalla, joten asiakkaan ei tarvitse huolehtia siitä, että heillä on sitä tietotaitoa tai resursseja tehdä niin.